Ajá, muy, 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 muy. Hyvää päivää kaikille ja paljon onnea tänään sinulle, Selja. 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 Ahaa, onnea sulle, Selja. Onnittelut Seljalle. Monet, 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 monet ja suuret onnittelut Seljalle tänään. Onnea, Selja. Onnea. Onnea sulle, Selja. Onnea. Onneksi olkoon, Selja. Onnea. Onnea, Selja. Onnea, Selja. Onnea, Selja. Selja, Selja, Selja. Onnea. Hei, hei, Selja. Hei hei Selja, hei hei onniteltu Selja, moi moi!